Millaisia muutostarpeita sitten opetuksessa on tulevaisuudessa? No kyllä mä kaipaisin ainakin sitä että niin kuin selvemmin määritettäisiin ne perustaidot, että mitä me halutaan niin kuin vahvistaa ja opettaa. Et mulla on semmoinen kokemus, että tämä nykyinen peruskoulu, niin siellä on niin kuin niin paljon niitä sisältöjä siinä perusopetuksessa, että meillä on vähän ollut hukassa se että mitä me oikeasti halutaan kehittää. Ja nyt kun tämä tekoäly ja muut tulee, niin se vaikuttaa koko yhteiskuntaan ja koulun tosi vahvasti, niin meidän nyt olisi niin kuin aika kiire tavallaan miettiä nyt sitten tulevaisuutta varten, että mitä perustaitoja me halutaan oppilaiden oppivan ja mitä me halutaan, että he osaavat oikein kunnolla ja perusteellisesti ja syvällisesti.